Siinä on toki kaksi joulukuusta sut lähellä. Kaikki kun tosta sais se toi tuolta kuulutus. Mikä noista otetaan? Toi reunimmaisi. Me kuoltiin äsken. Vaikka. Nyt ollaan sit hyvin niinku varuillaan täällä. Tarviiks siellä apua? Niin. Äijä, tässä on äijä, tässä on äijä. Missä? Missä? Aha. On. Ei ollut vaippi vielä. Downasin sinne talon sisään. Siitä vasemmalle. A frag should do. Se oli nätti vaippi. Nyt oli hei make. Nyt oli nätti vaippi. Mä sanon, näet sä missä on? Se on siellä hillin puolessa päässä. You're losing ground. Move it. Näin. Mä en nyt näe sitä. Okei, sä downasit se. Oi, mäeltä. Hunt them down. Downasin tuon sinisen merkki. Se tapata itteensä. Jop, tuolla näkyy. Tuolla. No mä hoitan sitä, noin. Joo, se on one shot. Sit täällä on vielä yks. Ampuu vielä. Minises ampuu. Joo. Ei osunnu mun huoli yhdelläkään. Sielt! Sun vieressä oli. Joo, enemy UAV active. No ne otti UAV. Mä oon tässä. Mä lähden. Tuol. Target! Tuolla. Se on se kauempi. Five remain. Stay sharp. Tuolla. Ja ton takana myös. Ei vittu, mä annoin bossani pois. Target cannot escape me. Jep. Vähän kulutin. Kaksi tiimiä, kaksi ykkönen meille. Mä en oo varma kumpi niistä on hengissä. Joo. Täällä on sit kauppa muuten. Pidä vaan mieles. Mä stannaan. Stannattu. Tappo. Mä otan tästä. Älä. Killing movie kill. Noni. Halle fucking luja. No heitko mun nadet. Ne räjähti jossain tässä missä mä oon. Älä heitä. Noniin. Niin, hyökkäsit kimppuun, niin mä just sillä hetkellä kattelin vähän lisää sinne, että miltä sieltä näyttää. Se on heitin vannadeja ja kiusasin.